taivas pimentyi kuin vuorien kokoiset aallot haht. Kun meren pohjan vajosin, kun ongelma on kamaa magno, Flipper on ongelma nuori. Rei aina ehtii myöskin auttamaan. Kaikki on. Lopaka, missä sinä olet? Eloinisesi. Aivan. Joo. No eipä ole helppoa hänenkään kasvattaa lasta. Aivan. Mitä sinäkin? Tänne tuu saatana aukomaan! Et saa kyllä puhua noin. Paska. Tää on ollut ihan mieletön viikko. Aivan. Mä olen delfiini lolka, mä en kanna kalloa kellossa. Saaressa asumme, saaressa asumme. Ei! Inkiva ku vevuka vikni, inkiva ku veden. Nedevuka vikni, inkiva ku veden nedevuka vikni. Se on meit. Täällä me asutaan. Tuli. Mutta on meidän kadonnut kaupunki. Jos sä kerrot kaikille, ihmiset tulee tänne ja ihmiset kaikille täältä lähteä. Sulla on evät ja pyrstö niin kuin meilläkin. Haluan, että mut nähdään valtoistuimella. Ennynne. Pian olen. Miksi? Koska mä olen ilkein kamalin mustekala koko meressä. Ja mä haluan, että kaikki näkee mun karvotuksen. Se toi kinkkaripojan. Flipper on Flipper. Päästä meidät ulos täältä. Flipper, rakas ystävä. Oli mä ja Fer. Ja kukahan on Per? Se on mun ystävä. Jaa.